mitäs tota, niin Risto ja Marko muistaa siitä, kun te olitte ihan pelaajina joukkuekavereita? Minkälaisia joukkuekavereita? Siis me oltiin ensimmäisenä joukkuekavereita tuolla Espoossa. Kyllä. Se ei ollut Jyppi, ei ollut ensimmäinen paikka. Mä pelasin Espoossa ja sitten tota, niin Marko oli Jypissä eikä saanut sellaista peliminuuttiroolia kuin halusi. Ja sitten tota, niin me oltiin siellä. Mutta silloinkin oli myös valmennussuhde. Me oltiin molemmat valmentajina hiihtolomalla. Aivan oikein. Kiekkokoulussa. Keravalla, nykyisellä Jokerilandien pääkaupungissa. Ja jonot ei meinannut tulla kuntoon, niin muistatko mikä tehtiin vetona? Ne oli semmoisia vahtosammuttimen kokoisia pahimmassa terroristijässä olevia nuoria keravalaisia. Ei. Kun mähän tiistaina sit soitin Teemulle. Teemu oli nouseva kyky. Ja mä sanoin, soitin Teemulle, että nyt tarvittaisiin apua. Mehän pelattiin heitä vastaan, niin sitten tuu perjantaina käymään täällä kiekkokoulussa. Teemu sanoi, että tulee. Sitten mentiin seuraavana päivänä reeneihin ja mä sanoin, että Teemu tulisi, mutta ei pysy jonot ojennuksessa. Ei se tule tämmöinen. Sen jälkeen ne rupesi itse huolehtimaan jonoista. Psykologiaa silloin jo. Vuosi oli 89. 88-89. Niin oli. No tässä kun mietit tästä, että Jypin perustamisesta tulee syksyllä 100 vuotta, ei kuitenkaan jääkiekkotoiminnan, vaan puhutaan seuran perustamisesta. Teidän kanssa voisi nyt paneutua tuohon ajanjaksoon, reilun 10 vuoden ajanjaksoon tuossa 2007 lähtien, niin siinä te olette ollut mestarivalmentajia. Jyppi voitti sinä aikana 4 mestaruutta. Mitä siellä taustalla on kaikkea ollut ja mihin se Jypin nousu perustui silloin? Kyllä Risto varmaan tietää ne pohjat tarkemmin, mistä se lähti. Risto tietää muuten ne kauemmat pohjat paremmin kuin me. Niin. Se lähti semmoisesta asiasta, että kuitenkin se tärkein, mitä kaikki haluaa rahalla ostaa, mihin kuitenkaan kenenkään rahat ei riitä, kun se ei maksa mitään, niin se oli kunnossa. Mm. Ja se on kaikista vaikea homma saada tekemään, kun siihen tarvitaan ihan kaikki. Kaikki yrittää jokaisessa yhteisössä rahalla ostaa sitä, mutta kenenkään rahat ei riitä siihen, kun se ei maksa mitään. Mm. Näin se on. Ja yritetään lompakolla oikasta. Ja se sattui siinä aikaikkunassa. Tietenkin. Se lompakkokin tuli siinä. Se lompakkokin tuli ja sitä tarvitaan. Tämä on niin kuin ammattiurheilua, mutta se kuitenkin me vaan satuttiin silleen niin kuin oikeat jätkät oikeaan saumaan. Silleenhän se oli. Sitten siinä oli kaikki muuvit mun mielestä, mitä tehtiin, niin onnistui, jotka tuki sitä. D-tiimin perustaminen oli mun mielestä myös tosi tärkeä. Se auttoi siinä ja siitä oli paljon, niin kuin sattui olemaan jyväskyläläisiä pelaajia paljon, koska pelaajathan siellä kuitenkin pelaa. Mm. Pelaajat on sen, mitkä tekee sen tuloksen ja niin, ne oli oikeanlaisia tyyppejä. Ja sitoutuneisuus. Niin, ne oli siinä vaiheessa iso osa oli menossa eteenpäin. Kyllä. Oli niin kuin just tulossa siihen parhaaseen aalloharjaan. Joo. Saavutustarve. Oli kova. Niin. Koko ja yhteisöllä. Niin. Nimenomaan. Niin, se, siis sehän oli semmoista silleen niin kuin targetti oli selvästi nähtävillä ja se siihen uskottiin ihan aidosti ja oltiin innoissaan. Ja se ei ollut kellekään epäselvä. Niin, omalta kohdalta silloin niin kuin jäänyt mieleen, silloin alkoi niin kuin tavallaan mun valmentajaura, niin tuli semmoinen fiilis, että oli saanut pelaajana olla siinä edellisessä ensimmäisessä hurmuksessa Jypin kanssa mukana ja nyt niin kuin sen aisti, että nyt ollaan hei tosissaan, tuohon junaan pitää päästä hyppäämään mukaan, jos joskus itse haluaa niin kuin oikeasti valmentaa. Se on hyvin kuvaavaa, että 2009 mestaruuskauden tavoitepalaveri pidettiin tässä tilassa. Ja siellä oli kaikki mukana.
joukkueen tavoitepalaveri oli semmoinen, että siellä oli kioski myyjätkin mukana ja järjestysmiehet. Ja joo. Kaikki päätettiin, että nyt yritetään tosissaan Suomen mestaruutta. Ja sitten vielä muut vielä matkalla vähän ruokki meitä, kun ne ei Jypillä oikein riitä. Ja Risto niin vanhana psykologina, nehän oli varmaan pitkään ne lehtineikkeet siellä. Ja seinällä. Ja niin, että nehän kyllä niin kuin muutkin vielä vähän jeesas meitä. Kyllä. Siinä asiassa. Mutta kyllä se niin kuin rakennetaan silleen, kun espanjalainen ihmistorni, jos olette nähnyt, niin kun ne kylät kilpailee, että miten se saadaan se ihmistorni pystyyn, niin siinä on oikeasti siinä on jokainen, mulla on semmoinen, jolloin nyt kun mä jälkeenpäin mietin, että kaikki oli oikeasti mukana, niin kuin kykyjensä mukaan. Että en mä semmoista ole saanut niin kuin kokea. En mä semmoista ole saanut kokea niin kuin missään sen jälkeen. Joo, ja kaikki oli mukana ja sittenhän niin kuin se ei riitä, ei että se, ja kaikki halusi mukaan. Niin, niin. Niin, niin kuin sanoin. Niin, niin, se oli niin kuin se koko ympäristö niin kuin halusi. Se aisti, niin. Aisti se oikeasti, että nyt, kyllä. Nyt on timingin kohdalla. Ja tämä on nyt se asia, mihin viittasit siinä, että mitä, mihin kaikki yrittää sillä rahalla ja kellään, jos siihen. Niin, siis se on semmoinen. Sitä ei oikeastaan voi niinku synnyttää, jos hetki on väärä. Joo. Pakottaa. Niin, niin sitä ei voi pakottaa niin, sitä. Ei. Tuossa on hyviä esimerkkejä sitten niinku niin. Katsotaan muualta vähän. Niin, muista niin. Seuroista vähän, kun sitä oikeasti lähdetään pakottamaan. Joo, ei se auta se raha. Eikä sitä osaa itsekään. Mäkin olen yrittänyt ja miettinyt monta kertaa, että miten semmoisen saisi jossakin niinku uudestaan syntyä. Niin. Millaisia siitä esimerkkejä teillä on sit siitä, että on jotain on puuttunut sit kuitenkin, vaikka moni asiankin on oikeassa asennossa? Siis sehän niistä ihmistä kiinni, mitä ne odottaa ja mitä ne pelkää ja mitä ne niinku. Niin ja oikeat mahdollisuudet. Sekin, että me koettiin, että meillä on oikea mahdollisuus voittaa 2009 niin kuin se mestaruus. Se antaa niinku, oot jossakin muussa joukkueessa, missä ei ole oikeaa mahdollisuutta, niin sit se perustuu niinku tuuriin. Joo. Ne oikeat mahdollisuudet antaa vielä siihen energiaa siihen ja ainutlaatuisuutta siihen hetkeen. Et siellä on niinku hirveästi semmoisia nimenomaan henkisiä tekijöitä. Ja sitten kyllähän siinä oli myös sit se pohja, että ei sitäkään pidä väheksyä, että mitä siis tapahtui ennen meitä. Ei missään se nimessä. Alatalon Matin pitkä aika täällä, joka kypsytti niinku joukkuetta ja näitä seuran toimijoita ja joo. Niin kuin se kypsyt, se ei, niin kuin, ei se lähtenyt niin kuin nollasta, vaan se oli niin kuin omalla tavallaan kypsynyt, se ajatus siitä oli syötetty, että voisiko kuitenkin tässäkin. Ja sitten sen takia, kun se oli niin vahva, niin sehän kesti myös sitten niin kuin pitkään, pitempään kuin esimerkiksi silloin, kun me oltiin edellisen kerran mukana 90-luvulla, se ei kestänyt niin pitkään. Mutta siitä oli kiistämättä myös hyötyä sitten, että meillä oli semmoinen usko, että se on niinku onnistunut täällä. Se on onnistunut täällä. Muistatte, mitä esimerkiksi veli Tyni sanoi silloin aina, että siis ihan tilaisuuksissa tuolla, että onnistuu se Hämeenlinnassakin, niin miksei se voi onnistua meillä. Sehän käytti tämmöistä niinku Hämeenlinna voitti silloin. Niin, milloin. Tuokin on jännä homma, sitä, kun niistä asioista puhutaan. Ja sekin synnyttää sitten sitä uskoa. Kyllä, joo. Kyllä. No mitä siitä 90-luvun alkupuolen hurmoksesta jäi sitten puuttumaan, että silloin ei juhlittu mestaruutta? Ei, se on muuten hauska, silleen mä ollut katsomassa silloin. Joo. Mä ollut junnuna tuolla, joo. Pojat on. Mä koin sen näin. Mulla on jonkunnäköinen, niin kun, että tietenkin se on hyvin henkilökohtainen, koska joskus on tuosta Arakassakin juteltu, että siis mun mielestä se oli niin kuin, siitä oli ensinnäkin meillä silloin 2009 selvä hyöty. Siitähän puhuttiin myöskin, että se taru, se on vähän niin kuin taruolento, se lentävä hollantilainen, se Suomen mestaruus. Että se niin kuin menee tuolla jossakin, joku on nähnyt sen, mutta se ei koske niin kuin meitä. Muistatko, kun puhuttiin siitä tällä tavalla, että se pitää niinku, siihen pitää uskaltaa tarttua, koska silloin 90-luvun alussa mun mielestä meillä niinku kyykähti just siihen,
me voitettiin runkosarja ja sitten meillä ei ollut kuitenkaan mitään jakoa jokereita vastaan finaalissa. Ei käytännössä 4-1. Voitettiko se HIFKin semeissä vai kuka oli se? HIFK voitettiin. HIFK voitettiin joka kerta. Niin. HIFK on putos meidän playoffit. No, oliko se semeissä sitten HIFKin sinä vuonna vai? Oli varmaan. No, mä muistelen, että se oli jo, niin, siinä oli kuitenkin kans semmoista, niin, kun olin katsomossa, niin se oli aika... Mutta sit pitää muistaa oikeasti, että miten pienestä ne asiat on kiinni. Niin, oikeasti, niin, tiedätkö sitten, että niin. Se on vähän semmoista, niin kuin, niin, välillä vähän jeesustelua sitten semmoista, tiedätkö, että ihan hyvin se olisi voinut silloinkin tapahtua, mutta et miksi se ehkä tapahtui, niin tämä on varmaan jotain tällaista. Että joo. Ja siinä oli sitten semmoinen, että mulla oli semmoinen olo, että mä niinku koko ajan niinku psyykkasin myös itteeni ja sitten muita siihen, että nyt se on niinku mahdollista ja nyt se niinku otetaan keinolla A, B tai C, mutta nyt se otetaan. Että sitä, kun ymmärrys oli kuitenkin sen verran pitkään oli ollut mukana, että ymmärtiin, että ei se aina ei tule, siis se on harvinaista, että sä pääset yleensä missään edes yrittää sitä. Kyllä, ja se on niinku, sitähän pitää arvostaa. Se on, mulle tulee mieleen, kun tuo Koskis Kalle tuolla köpöttelee, niin mä muistan sen äärimmäisen hyvin, kun jätkien silmistä näki se, niin. Että miten ytimessä ollaan. Että siinä ei niinku, tulee vieläkin kylmät väret. Niin, että niin. Se niinku, miltä jätkät näytti, että silloin ei ollut mitään muuta kuin päättiin lootaan muuta kuin se, että nyt lyödään niin kuin kaikki likoja, pelataan hyvin ja voitetaan näitä pelejä. Joo. Muistan silloin semmoisenkin silloin 90-luvun alusta, kun meillä oli joku pronssipeli, niin JYP-legenda Jari Lindroos piti puheen ennen pronssipeliä, että niin kuin, ei tota, niin, tämä ei ole niin kuin arkipäivä, että pääsee, niin, että pääsee yleensä pelaamaan. Muistan. Joo. Ja sitten muistan myös sen, että kun seuran silloinen pääomistaja Jukka Seppänen lupasi tulla suutelemaan jäätä keskiympyrään, jos päästään pronssiotteluun asti ja voitetaan mitalli. Niin kaukana se tuntui sitten, mutta eipä Juki, ei muuta kuin keskiympyrää vaan. Ja onko se vieläkään tehnyt sitä, koska mäkin olen, tästähän on puhuttu jälkeenpäin sitten. Kyllä, mutta sitten se livisti siitä silleen, että kun voitettiin mestaruus, ei voitettu pronssipeliä. Mutta sitten seuraavana vuonna voitettiin pronssipeliä kotona, mutta silti se ei tullut suuteleen. Siis tuostahan jollakin on lunastamattomia lupauksia. Muillakin. Muillakin, niin. No. Mutta se on niin kuin nuo... Niin kuin tuo hauska, mitä Veltsu sanoi tuosta voittamisesta, että, sen niin kuin, että se on lähellä. Mä muistan sen sarjan, kun pelattiin silloin niin kuin seuraavana vuonna 2010, kun pelattiin Tepsiä vastaan. Mm-hmm. Ja me koitettiin uusia, mikä on sitten niin kuin todella, todella vaikeaa. Mm-hmm. Niin Tepsillä oli niin kuin se, ne sai niin kuin sen usko ja nehän meni loppuun asti. Meillä ei ihan ollut taas... Sitä samaa, mitä oli silloin, niin kuin tämä on mun kokemus niin, siitä asiasta. Kyllä, ja sitten siinä oli semmoinen, playoffeissa on myös niitä sarjojen pituuksilla on merkitystä. Hirveästi. Ja se on niin kuin, ja kuin, missä kohdalla sä voitet ja missä sä häviät, että kyllä mä, ei niitä huippuonnistumisia ei voi silleen tilata. Jos ei ole marginaalit tänä vuonna liigassa, nyt yksi oli niin, se oli ladattu niin tautoista tuo Tappara, että tietenkin siinäkin on sattumaa, mutta ainahan se niin kuin lompakolla voit sitä pienentää sitä sattumaosuutta, mutta et voi kyllä yksin sitä silti rakentaa, että jokainen mestaruus on niin kuin arvostettava. Tuossa vielä jos palaa tuonne noin, mikä iso oppi oli aikanaan Jukureissa, kun Riston kanssa touhuttiin siellä, niin hävittiin silloin Sportille, kun meiltä loppui sentterit. Niin, ja sitten seuraavana vuonna ei muuten loppunut pelaajat. Ei loppunut. Että se on kanssa semmoinen, että kun tässä välillä koettaa valmentajana sanoa, että meillä tarvittaisiin vähän enemmän ukkoja, että jos käy huonosti, niin sieltä on kyllä itselle jäänyt semmoinen, mutta sitten jos sitä toisilla ei ole sitä oppia, niin se on vähän semmoinen, että sitä oppia ei aina voi antaa. Ja sitten siinä on myös se, että eihän kaikkihan ei pelaa koko ajan niin kuin mestaruudesta kuitenkaan. Ei, se on totta. Siis, tai pelataan, mutta sitä ei ladata niin sitä, että kyllähän se ammattiurheilussa kuitenkin on näin, että
ei se nyt sattuma, että siellä Manchesterin joukkue pelaa kärjessä valioliigaa tai... Ja sehän on niin kuin mun mielestä semmoinen, mitä taas, niin kuin jos hypätään vähän tästä aiheesta niin kuin ulospäin, niin on se, että seuroilla on erilaisia mestaruuksia. Joo. Kyllä, niin kuin, kyllä. Jos sä, ja siellä pitäisi olla myös sitä ymmärrystä siitä, että milloin se tulos on niin kuin tehty, niin kuin viety tappiinsa. Jollakin seuraalla se voi olla, että se on 8. sija. Mm. Että se on niin kuin aivan huippusuoritus. Ja sitä pitäisi osata arvostaa. Ja, niin kuin, mutta valitettavasti sitä ei oikein osata. Ja sitten tuo sama varmaan koskee myös pelaajien, yksittäisten pelaajien suorittamista. Mä just menisin tulla siihen, että sitten ei saa väheksyä tämmöinen, kun puhutaan urheilutuurista. Mm. Puhuttiin, on niin pienestä kiinni joku, että onko jollakin maalivahdilla huippupäivä tai jossain seiskapelissä tai jotain tällaista. Mm. Joo, aina kaikki puhuu, että no ei, että tuuri ansaitaan. No, on se niinkin, mutta kyllä se on olemassa siellä kuitenkin. Että... Mikä se Risto sun viisaus on siitä tuurista? Miten se meni? Mikä niistä? No, tämä lähinnä, että se fiksuuskin kuuluu aika paljon siihen hommaan. Niin. Että miksi Akuankalla ei koskaan tuuria, mutta Hannuhan heillä on... Ollaan sitä... Kyllä Akuankan tuurillakin yritetty jotain saa aikaan. Se ei ole aina onnistu. Mutta kyllä se, siis se kaikki, jos miettii, tuossa kun ajelin tänne päin, niin mietin kaikkeen, mitä tehtiin. Että tota niin, siis joo, tehtiin jääkiekkohommia, mutta sitten tehtiin kyllä tehtiin muuten älyttömän paljon muutakin. Muun muassa elokuvia tehtiin ja tehtiin tuota, meillä oli semmoinenkin, oltiin siellä Piispalassa silloin ja pyydettiin omat rouvat tai neidit sinne ja tehtiin ruokaa, jos muistin. Tarjoiltiin heille joo. 5 tähden illallinen. Niin. Mutta se onkin siinä sitten on se kanssa se toinen puoli mun mielestä, mitä niinku kanssa... kun Riston kanssa monta vuotta toimii, niin mitä niin kuin tekee itse edelleenkin myös, niin kuin, että pyrkii, mutta sehän vaatii hirveästi uskallusta ihmisiltä niin. Ja pelaajilta heittäytyä niihin juttuihin. Ja sitten nehän on, niin kuin, jotkut tämmöiset on niin kuin helpompia heittäytyä, kun sä voit, vaikka jos on näytelmä tai elokuva, niin sä et ole ihan omana ittenä siinä. Se helpottaa sitä heittäytymistä siihen, kun sä näyttelit jotain muuta. Ja sittenhän se on vielä siitä seuraavat asteet, kun sä rupeatkin olemaan ihan auki siellä omana ittenäs, mikä on niin kuin vielä vaikeampaa. Mulla on edelleen ne filmit tiedoksi vaan, että kiristysmateriaalia löytyy. Mutta miten se semmoinen kollektiivinen tahtotila syntyy, että kioski myyjä sitä järjestyksenvalvojaa ja valmennuksen ja pelaajien kaikki haluaa niin kuin yhtä aikaa tehdä parhaansa sen seura eteen? Siis kaikkihan haluaa olla semmoisessa yhteisössä, joka on niin kuin jäsennä, joka on niin kuin vitaali ja tämmöinen, siis toinen toisiaan energisöivä yhteisö, niin se vetää, siellä on vahvat gravitaatiovoimat, ne vetää kyllä puoleensa. Siitähän on siis kysymys. Että se on tosi voimakas se semmoinen. Se on just sitä myöskin, että sitten kaikki muutkin haluaa tulla hypätä siihen mukaan, että... Niin kuin sponsorit ja kaikki on niin kuin, että nythän tuolla tapahtuu, niin nyt pitää päästä messiin. Joo. Ja pakottamalla tämä ei siis synny, mutta jotain sellaista, jota ei nyt tässä nopeasti pysty selittämään, niin siellä taustalla täytyy olla, mikä yhdistää sitten näitä menestyviä joukkoja. Tuo on mun mielestä niin kuin hyvä, että joskus puhuttu aikaisemminkin, että mitä niin kuin pitää pystyä myös antaa jokaiselle, ne ketkä niin kuin sitoutuu siihen juttuun, pitää pystyä myös antaa jokaiselle, kun rupeaa tulemaan sitä menestystä, että tehdä tärkeäksi sitä yhteisöä ja pitää niitä siinä. Joo. Oli se fani, sponsori, mikä tahansa joukkue, tämä muu yhteisö tässä, mikä on. Kyllä Jyväskylä on kuitenkin semmoinen paikka, ja ollaan vielä täällä metsien keskellä niin kuin Suomessa muutenkin, niin kyllä mä näen semmoisella tilauksen vieläkin semmoisella vanhalla perinteisellä niin kuin urheiluseuran meiningillä, missä niin kuin kiitos
kiitos on merkittävin sana. Ja sit sitä niinku kiitosta jaetaan. Ja sit se vanha viisaus siitä keskinäisen kehun kerhosta niin pitää olla kyllä ihan vahvasti pinnassa, että se kaikki niinku kun jaksaa kehua toisiaan, niin siitä syntyy vääjäämättä hyvää. Joo. Se on vääjäämättä, mutta se vaikeeta onkin. Se kehuminen. Niin. Siis kehuminen toinen toisille ja sitten vielä julkinen kehuminen, että sä kehut julkisesti jotakin. Niin jos pitäisi joku asia mun mielestä nimetä, millä saa niinku porukan jatsia soittaa niinku samaan aikaan, niin se on kyllä ylivoimainen keino se. Ja sitten jos sä rupeat ajattelemaan, mitä sä oot kirjoittanut tuohon, niin kuinka monta asiaa tuossa on jo niin kuin tässä näin. Ja tuossahan ei ole vielä niin kuin läheskään kaikki. Ei ole vielä edes karvattu. Niin. Nämä on nyt päällimmäiset, mitä on tullut mieleen. Niin. Ja kuinka paljon tässä nyt puhutaan, kun nykypäivänä puhutaan julkisuudessa pelkästään siitä, että miten kaikki pelaa väärin. Niin. Monta sanaa me ollaan puhuttu tuosta pelistä. Me ollaan puhuttu ihan muista asioista, jotka on niin paljon tärkeimmät, jotka sitten siirtyy tuonne Lootaan. Ja Lootakin siirtyy joskus tänne päin, siihen suuntaan. Minkälaisia havaintoja sitten olette tehnyt siitä, että mitä noi mestaruudet on merkinnyt sille jyppiyhteisölle? Ainakin jossain vaiheessa nyt se tuli jatkumoa. Kyllähän se menestys tuo aina positiivisia asioita. Niin ja varsinkin näin, että tässä on koko ajan kuitenkin joukkueeseen satsatut resurssit, ne ei ollut niin kuin top viidossa mun mielestä koskaan, ainakaan mulla on semmoinen käsitys. Ja se niin todelliset, se on ihan mitä höpöjä puhutaan, tai mitä ne antaa lukuja tuonne, nehän on ihan höpöjuttuja. Mutta ei oltu ihan siellä topissa. Sitten saada se jatkuvuus, 10 vuoden pätkä, se oli kyllä kova. Se on niin kuin se kovin, on se, että se kesti noin kauan. Joo, ja se, niin kuin, että se kestää niin kuin just tällaisella paikkakunnalla. Näillä resursseilla, näillä halleilla. Mutta kyllähän sen näki, niin kuin viime vuonna sitten oltiin esimerkiksi kansanedustaja, sen aikainen maalinvahti Wallinheimon 50-vuotispäivillä, niin meitä oli 14 siellä siitä joukkueesta. Joo. Niin puhuttiin silloin siitä, että tässä on se esimerkki, että ollaanko me täällä sen takia, että me koettiin jotain hienoa hetkeä yhdessä porukalla, vai koettiinko me porukalla, koska me ollaan nyt satuttu olemaan semmoisia jätkiä, että me ollaan nyt täällä. Siis se yhteys, että kumpi on ennemmin. Että koska mä sanon tuohon tuuriin vielä, mikä aina on, niin se on myös just se hetki. Sä et aina voi aina pärjätä, varsinkin rajallisten resurssien joukkueella. Se eräs kollega sanoi mun mielestä hyvä vertaus, että maassa voi olla 15 hyvin pärjännytkä City Marketin. Kauppiasta. Kaikki on voinut niin kuin pärjätä hyvin, mutta liigassa voi vain yksi voittaa sen mestaruuden. Ja siitä huolimatta muut on voinut niin kuin pärjätä sen, mutta vain yksi on niin kuin se. Sitäkin pitää oppia sietää sitä. Niin, joo. Kyllä. Se on todella tuo tosi tärkeä asia. Että ja sitten Suomessakin on kuitenkin niin kuin, jos otetaan nyt vaikka tällä hetkellä nuo Tampereen joukkueet, jotka on niin kuin aivan ylivoimaisia niin kuin koneita, se, että mitä ne voi tuottaa taloustulosta. Niin jos siihen meinaa jypistä mennä ja kiilata, niin pitää kyllä kaikki osua kohdalle. Pitää. Ja sitten pitää resursseja. Ihan samaa, mitä nyt Everi sanoo HIFKistä, että nyt niin kuin käppi kasvaa, vaikka puhutaan HIFKistä. Niin, kyllä. Niin. Kyllä. Nyt ne tarvii se areena myöskin sinne, että ne pääsee niin kuin, mutta ehkä siinähän voi olla pitkässä juoksussa siinäkin niin ihan hyväkin, että se tulee sitten myöhemmin. Se voi olla se uusi
innostus siinä. Niin, jos sinne saadaan uutta areenaa ja vielä pääkaupunkiseudulle Espoo ja Jokerit takaisin liikaa, niin sieltä voi tulla aika kovaakin. Mutta semmoista, niin kuin, mä vaan kaipaan semmoista niin kuin tähän liikaankin, semmoista kun oli 80-luvulla täällä. Mä pidän niin kuin Upi Helkovaaraa aika viksuna jätkänä omine porukoineen, siinä oli varmaan muitakin, Parkkisen Heikkiä ja kumppaneita. Ne onnistui niin kuin siinä hetkessä aistiin sen, mitä tää oli niin kuin oikeasti urheiluseura, niin kuin oli Kalpakin. Kalpassakin tehtiin viisaita asioita silloin 80-luvulla. Semmoiset tarinat, niin kuin, että se on muutakin kuin se mestaruus. Että eihän tämä niin mene, että jos voitat mestaruuden, ne jutut on ollut oikeita. Ei. Ja jos et voita, niin kaikki on niin kuin saisee, mitä on tehty. Se on niin kuin tossakin, jos nyt ajattelee esimerkiksi Ristoa ja sporttia, niin se on niin kuin kova homma. Mä Risto ei tarvitse sanoa tähän mitään, koska mä voin puhua, niin kuin, se on kovaa hommaa, kun sä meet noihin seuroihin, missä niin kuin, ja sitten niin kuin katsotaan, että minkälainen valmentaja sä oot, ja minkälainen, se on ihan eri lailla kovaa hommaa, kun sä oot siinä toppiseurassa. Se on sitten, siinä on niin kuin, sit sun pitää voittaa, sit se on, niin kuin, se on erilaista. Mutta sitten kun sä oot siellä, ja sulla on silti ne, ja sun pitää koittaa keksiä keinot, että sä saat pidettyä sen ryhmän siinä mukana ja uskomassa, ja tekemässä ja silti vaikka teet kaiken tekin, sit vaikka kuinka oikein, niin ihan joka kerta ei kaikki mene tulokselliset kuin elokuvissa. Niin. Ja aina jokainen joukkue, niin kun, ainahan se pyrkii johonkin ja se haaveilee jostakin ja ne ihmiset, jotka siinä on mukana, ne miettii, niin kun, niillä on niitä niin kun omia välimestaruuksiaan, semmosia. Että, mutta silti se ei, sitä ei mitata niin kuin sarjat, että tehdäänkö oikeita juttuja tai vääriä juttuja, niin sitä ei mitata, niin kuin, siis mun ajatuksessa sitä ei mitata niin kuin sarjataulukossa. Niitä pitäisi ainakin ymmärtää. Niin, ja sitä mä tarkoitin, kun 80-luvulla siis oikeasti miten täällä, siis tämähän oli iso perhe. Ja Kalpa samaten. Mun mielestä ne oli ne kaksi seuraa, jotka niinku silloin kesti parhaiten, niinku ne sai pitkän pelin kuntoon. Ne on kestänyt tänne asti. Kalpa yhden kerran kävi ottaa vauhtia, mutta ne niinku verrattuna Jokipoikiin ja KK:hon. Ne ei niinku silleen, se seura ei kehittynyt silleen ja siellä ei sattunut. Hyviä liikkeitä teki, molemmat nousi ja muuta, mutta sitten kuitenkin jäi se niinku. Ja sekin on aika hauska tuo seuran kehittämisen, niin kuin, että sielläkin pitää, se ei niin kuin riitä, että siellä pitää olla niin kuin halu kehittää, se ei riitä pelkästään, että siellä on jollakin halu kehittää, kun siellä pitää olla halu niin kuin mennä eteenpäin ja visio ja myöskin sitä hommaa, että se voi mennä eteenpäin. Yeah. Että vähän liian useasti tulee itselle valitettavasti semmoinen tuntuma, että se monesti vähän puuttuu, että haluttaisiin tehdä niin kuin tänne silloin, kun Pölähetti ja Risto tietysti etunenässä, niin haluttiin kaikki asiat hoitaa alkuun viimeisen päälle hyvin. Sitten ei ollut enää väliä sitä muutaman vuoden päästä, että oliko se marssipatukka siellä pelireissulla. Niin. Pelireissulla ja se leipä siinä. Sitten niin kuin kaikki ymmärtivät, että ei niillä ole väliä sen pelin kannalta. Että nämä muut asiat on tärkeämpiä, mutta alkuun ne kaikki mahdolliset suljettiin niin kuin tietyllä tapaa. Excuse suljettiin myös pois ja koetettiin pitää myös huolta niistä kaikista ihmisistä. No entäs sitten jos miettii ihan kannattajia, faneja, ihmisiä kaupungilla, mitä te olette sieltä nähnyt ja aistinut? Mitä se Jyppi parhaimmillaan on niille merkille? Niin kyllä se kolmikulma 2009, kyllähän se niin kuin oli huipentuma mun mielestä, että ei. Eihän sen jälkeen sitten kuitenkaan enää semmoiseen niin kuin ekstaasiin päästy. Se paikkahan oli hyvä ja sinne ei enää saa sen jälkeen päästy. Siis sinne ei saanut mennä enää, oli liikaa porukkaa. Ne näyttää ihan hurjilta ne kuvat, jos ajattelee vaikka pelastusviranomaisen näkökulmaa asiaan. No nimenomaan, siinäpä se. Kyllä.
Että sekin aika ainutkertainen, että niin kuin... Joo, Matti Nykäsen kanssa Rauhanen sielulle lauletaan 25 000 ihmistä kattoja ja lauletaan Me ollaan sankareita kaulakkain, niin mikä siinä? Kyllä. Ja tietysti se korostuu niissä hetkissä, mutta kyllähän niin kuin Jypin merkityksen niin kuin silti niin kuin aistii tänä päivänäkin, kun täällä on, että niin. Jyppi herättää keskusteluita ja herättää tunteita ja ihan niin kuin silloinkin, että kyllähän se niin kuin tälle ympäristölle on tärkeä ja musta tuntuu, että se on niin kuin koko Keski-Suomelle, että se on kuitenkin... Täällä on aika vähän sellaisia asioita, mihin identiteettiä pystyisi niin kuin ankkuroimaan. Ei Jyväskylässä kuitenkaan nyt niin hirveä päästä pullistelemaan, kun heimo on vähän tuommoinen sekaheimo, ei olla oikein savolaisia eikä karja lukuun ottamatta, eikä oikein häväläisiäkään, mutta tähän tarvii jotakin, mikä voi olla niin kuin... Olkaamme siis jyppiläisiä. Niin kyllä se näin on ja se on pystynyt niin kuin erottuun tästä urheilusta vielä tässä kaupungissa, että niin kuin omaksi ihan ansiosta niin ihan omaksi jutuksi, että on Jyppi ja sitten on muut seurat. Miltä se Jyppi on näyttänyt vuosien varrella, kun te olette katsellut sitä vähän muistakin yhteisöistä käsi? Mitähän tämä norsu ajattelee minusta? Niin. En mä tiedä, kyllä semmoinen mikä mulle tulee tämä vähän niin kuin asiayhteydestä, mutta silloin kun me pelattiin Peltsun valmentamaa Jyppiä vastaan Bluesissa ja puhuttiin, että tulee kaikkien aikojen sarja ja me ollaan ylisuoritettu koko kaus ihan tappiin niin kuin ylite. Oltiinkohan me silloin viiensiä, että olitte neljensiä ja mä tiedän, niin kuin, että tuolla on niin kuin, siellä on vielä se steppi ja meillä rupeaa niin kuin olemaan jo, kun me painettiin kanssa sitä kuuluisaa, Risto sanoi siitä menestymisestä, siitä, että playoffeissa on merkitystä niillä, että kuinka paljon on pelattu, mutta me painettiin playoffeja kanssa joulusta alkaen. Niin kyllä niin kuin, ja sitten kun jätkien kanssa, vielä Plussin poikien kanssa puhunut jälkeenpäin siitä, niin kyllä ne sanoivat, että jos olisi voitettu se ensimmäinen peli, niin olisi varmaan saatu sitä uskoa ja niin kuin, siitä olisi ehkä riittänyt vähän enempää, mutta kun hävittiin se, hävittiin toinen, no sittenhän se rupesikin olemaan jo silleen, että heitellään kolikkoja ja katsotaan, miten päin se laskeutuu. Mutta se tavallaan niin kuin, just siinä hetkessä niin kuin se ulkopuolella tiesi sen vahvuuden ja tiesi ne pelaajat ja tiesi se, että tuolla niin kuin, nuo tietää, miten menestyt. Niin, se kulttuuri on vahvempi ja se menestymisen kulttuuri on vahvempi. Ja pelaajat, jotka on voittanut ja niin kuin nähnyt sitä, niin kyllä se... Joo, ja kyllähän siitä tuli kone ja kyllähän se niin kuin vastustajana harmitti kaiken näköisillä kokoonpanoilla yritettiin tätä laivaa sitten keinuttaa ja yksittäisiä erävoittoja taettiin saada. Niin jokään kuin Veltsunkin aikaa, mutta sitten mä näin sen, että sitten kun se loppui, sitten kun mä tulin neljännen kerran tähän seuraan töihin, niin sitten kun kaikki oli ohi, niin sitten se oli kyllä ohi. Että sen sitten sain nähdä tuolla ihan tuolla kopissa, niin ei ollut sitten kiveen päällä Roomasta jäljellä. Että siis, mutta sekin on ihan normaalia. Näin se menee. Näin se menee. Luu kalutaan loppuun ja sitten se ei ole kuin luu jäljellä, jos sitäkään. Siis minkälaisissa asioissa sen sitten huomasit silloin? Viittaat varmaan sinne, oliko se 2019 kevät? Ei, mä nyt yhdessä asiassa sen huomasin. Kaikessa. Kaikessa tuossa, mitä sä oot kirjoittanut tuohon. Niin, käänteisesti vähän. Niin, siis kaikessa sen huomaa, siis niinku, että yhteisö, niin tekijät kuin näkijät, niin on niinku entisen miehen pihvi, well done. Kyllä se. Ja sitten pitää ottaa uusi vauhti. Ja se on ihan normaali. Kaikille käy niin. Kyllä. Kaikille niillekin. Mitä me nyt ajatellaan, että tuo ikuisesti tuolla, niin se Edmontonikin tuli alas NHL, se vaikka peteli. Mennään yritysmaailmaan, niin. Aaltoliikettä. Niin tämä pitäisi pystyä olemaan kehityksen mukana. Että kyllähän niin. Tätä hallihanketta on tässä puuhattu jo ihan tarpeeksi kauan ja katsottu, mitä sen Tampereelle tuona
Niin. Hirmupuumi. Niin. Ihan kamala. Ajoitus myös kaikkinensa aika kohdalla. Täällä oli silloin, tähän rakentamiseenkin liittyy tässä hyvä ystäväni Matti Turusen viisaus. Aina pitää vasaraa, aina pitää niin kuin vasaraa ääni pitää kuulua samaan aikaan, kun katsomossa taputetaan. Niin se on ihan sama juttu, että täällä kun me tultiin, niin halliremontti tuli silloin. Ja sitten mikä viisaus oli silloisella seuran terävämmällä kärjellä, että tajuttiin, että tehtiin se halliremontti, jotta voidaan satsata. Eikä kun on ollut semmoisakin paikassa, tehdään hallille jotain ja sitten odotetaan, että se tuo. Mäkin tuossa yhdessä semmoisessa seurassa oli, missä tehtiin hieno halliremontti ja sitten ensimmäinen kerta, kun tapasin johtokunnan, niin oli, että me pienennetään pelaajapudjettia. Niin, joo. Et siinä vaiheessa olisi pitänyt uskaltaa lyödä vähän vielä enemmän kiveä siihen. Kyllähän siis silloin itse, kun lähdin täältä pois, niin laitettiin pois, niin kyllähän Jukka jo silloin visioi tätä, että nyt tarvitaan jotakin muuta, että joo, pysytään tuossa kelkassa mukana. Sitähän tässä varmaan niin odotellaan vähän vieläkin. No. Mutta silti ei kannattaisi hukata sitä, mikä on kaikista tärkein, mitä et rahalla voi ostaa. Ja se vaan hämärtyy ja hukkuu tosi helposti. Ja sehän vaatisi sitä ikärakennetta myös kaiken, että siellä se traditio ja oikeanlaisia ihmisiä välittämään sitä historiikkia myös sinne. Ja sekään ei ole helppoa, kun siinäkin pitäisi edelleen olla vähän niin kuin kaikkien mukana. Mutta sitten, että siellä olisi sitä pelaajistoa tasaisesti, ketkä on kokenut ja ketkä pystyisi opastamaan. Ja kyllähän musta tuntuu, mä en tiedä mitä mieltä te olette, mutta musta tuntuu tänä päivänä vähän liikaa, että se kaikki on häilytetty niin kuin valmentajille. Että kyllä niin kuin ennen vanhaa, jos mennään näihin aikoihin, niin kyllä pojat huolehti aika myös. Feke Viitanen hoiti poikia, nuorempia miehiä puntille ja siellä oli semmoista, niin kuin se historiikki välitty, niin kuin Koskis Kalle neuvo nuorempia pelaajia ja ei se ollut pelkästään, että se valmentaja, se täytyy, elää nyt käännä sitä selkää tossa, kun kyllä siellä joku muu, joka kävi jo sitä ennen sanomasta, että hän sä nyt voi olla itsemurha. Joo, ei se ollut sattumaa, että Vatasen Sami pelasi Koskisen Kalle pakkiparina. Ei, se oli päätetty jo edellisen vuoden syksyllä. Että se pelaa siinä. Että se esimerkkinä siitä jatkumosta ja siitä, mistä viedään eteenpäin. Mutta sekin kertoo siitä, että ihmiset myös hyväksyy sen, että sitä, niin kuin, sitä tietoa niin kuin siirretään, sitä hiljaista tietoa sitä siirretään. Ja sisältäpäin tuleva voima on aina kaikista vahvin. Ja sitten joku ajatellaan Pesosen Harria ja niin ihan samaa pelasi kokeneempien kavereiden kanssa. Se Vatukka on hyvä esimerkki kanssa. Nyt kun näkee niitä tuossa noin, niin täytyy sanoa, että on ne 10 vuotta myöhemmin, niin on aika erilaisia poikia kuin oli silloin. Mm. Jokainen kasvaa Pesosen Harri. Pesosen Harrin juttua, niin se on yksi kovin niin kuin mitä mun uralle on sattunut niin kuin pelaajan määrätietoisuudesta. Ja ei ole ihme, että se myöhempi karriari on ollut tuommoinen. Jos muistatte, silloin 2009 ratkaisi kuitenkin meille Suomen mestaruuksia siinä, tai oli ratkaisevassa roolissa, että voitettiin seuraavana vuonna. Ymmärti itse sen, että hän on vielä vajaa matka pelissä, niin meni D-tiimiin. Mutta taas pelasi finaaleissa. Niin, meni D-tiimiin. Niin kuin opettelee sitä heikkouttaan ja siis siinä näki, että se targetti oli niin kuin, ne oli tärkeitä asioita, mitä teki, mutta ja siinä pitää kyllä agentillekin antaa täydet pisteet. Se ei ollut semmoinen siirto, vaan mikä tehtiin niin kuin väkisin, vaan siinä ihan tehtiin suunnitelma, että miten tästä niin kuin pelaaja on hyvä, niin miten sitä voi tulla vielä parempi. Joo, ja sitten niin kuin Pessin suhteen vielä sitten sitä jatkumoa, että sattu menee JP ja Opan kanssa sitten vielä Losanneen, jossa niin kuin vielä siinä on ihan kaksi semmoista urheilijaa kanssa, jotka vielä niin kuin auttoi Pessiä
eteenpäin. Kyllä. Ja nyt Pessi on se, joka auttaa jo varmasti muita eteenpäin. Mm. Mutta sitten siinäkin se, että on myös semmoinen kypsyys siellä toisessa päässä, että voidaan ottaa sitä, on se arvostus, että sä voit kyllä ottaa sitä vastaan. Juuri näin. Että tämmöisessä seurayhteisössä on sekin tärkeää, että on niinku alistuu autettavaksi. Ei ole niinku, niin, se ei ole liian oma, ei ole liian omavoimainen, niin. Että se, että kertoo, että okei, voisiko joku jeesata tässä, niin se ei ole niinku heikkouden merkki, se on päinvastoin vahvuuden merkki. Ja niitä on, ei se niinku joka paikassa, niin kuin me tiedetään, niin ei, se ei niinku onnistu, että jossakin meitä sanoo, niin koetaan heti niinku uhkaksi, että se on itse asiassa se on yksi uhkakuvia tälle koko aikakaudelle, mikä tulee tämä nuorempi sukupolvi, mistä puhutaan. Se on hyvin itsetietoista. Joo. Välillä kannattaisi olla suuret silmät ja isot korvat. Onko semmoinen ilmiö olemassa kuin voittamisen kulttuuri? Ja jos on, niin mitä se selittää Jypin mestaruuksista? No semmoinen esimerkki siihen, että 2007-2008 kaudella lähdettiin playoffeihin, niin meillä oli kaksi pelaajaa muistaakseni, jotka oli voittanut koskaan yhtään playoff-peliä. No varmaan jotain semmoista oli. Siis oli tai playoff-sarjaa. Joo. Välivaara oli voittanut Tapparassa ja sitten ihan muutama pelaaja oli, jotka oli voittanut niin kuin playoff-sarjaa koskaan aikuisessa. Ja sitten meillä on, tuosta kun katsoo nyt noita vanhoja joukkuekuvia, siinä on pelaajia, jotka on pelannut niin kuin toista sataa playoff-peliä. Mm. Silloin sä oot väkisin voittanut jonkun pelin. Silloin on. niin, kyllähän sitten, ja siellä on paljon samoja pelaajia. Mm. Niin kyllähän silloin on selvää, että siinä on niin kuin siinä on tapahtunut joku prosessi. Niin, mä jotenkin näen sen prosessin myös silleen, että se, silloin kun sä oot voittanut jotain, kun sä ensimmäisen kerran voit jotain, niin silloin susta tulee, niin kuin, että silloin sä rupeat tietämään, mitä se myös niin kuin vaatii eri tasoilta. Ja se, silti vaikka sä tiedät, niin sitten mitä enemmän niitä ihmisiä, jotka tietää siitä, niin se vahvempi se rupeaa olemaan. Ja eihän se niin kuin koskaan toistu ihan samanlaisena. Mutta sitten niitä taas, kun näkee niitä, jotka ei ole siinä ollut, tai ne ei ole ollut siellä playoff-sarjoissa, niin sitten esimerkkinä tuolta joistakin muista seuroista, kun ollaan menty niihin tilanteisiin ja ollut nuoria pelaajia, jotka ei ole ollut siellä, ja sitten niinku, se on se sama peli ja jne, niin sitten ne pojat tulee sen jälkeen sanomaan, että no niinhän se onkin. Mm. Et tavallaan se myös, eihän se ole mitään ihmeellistä ja silti se tavallaan niinku on erilaista, mutta samaa peli ja samat lajialaisuudet ja kaikki se, että, mutta se tavallaan se tieto, että silloin jos et tiedä myöskään, niin sit sun pitää arvailla. Ja sä mietit aina jälkeenpäin vielä sitä, että mitäs mun olisi pitänyt tehdä. Meillä oli kuitenkin semmoinen, tääkin oli oppi silloin aikaisemmalta Jyppi-ajalta, että mehän tehtiin kaikkemme, että siitä tulisi playoff-ajasta tulisi erilainen, erikoinen, niin kuin emotionaalisti, aivan eri maailma kuin se runkosarja. Niin. Kun mulla jäi mieleen silloin joskus 90-luvun alussa, sitten vähän myöhemmin, kun oltiin playoffeissa, niin se niin kuin jatkui se runkosarja siitä ja sitten jatkettiinkin saman tien kesälomalla. Totahan mä en tarkoita myöskään sillä, että niin kuin, sehän on hienoa, että sä pääset sinne ja sillä on arvo, mutta sitten myöskään se pelihän ei ole semmoista, mikä taas, niin kuin, miten mä näen sen, että se rakentaa myös sitä niin turvaa, niin että siellä ei tarvii olla mikään yhtäkkiä mikään supermies niin, ja niin tehdä jotakin superratkaisuja ja lentää yksi kyllä ja se törmätä kryptoniittiin. Niin, kyllä se paljon se runkosarjan aikana siinä arjessahan tehdään se, että ei siinä kukaan vielä mitään kania, että nyt ruvetaan pelaa playoffeja tai joku taikatemppuja. Mutta se arvo pitää olla. Niin, kyllä me tehtiin. Niin. Kyllä jos jonkinnäköisiä immelmanneja tuolla koostiin videoon ja vaikka mitä. Ja siinäkin on aika iso ero sitten taas, että kun on se niin kuin, miksi on niin
vaikea voittaa myös, kun sä oot runkosarja ykkönen. Kun sulla rupeaa tulee ne paineet. Mekin niiden kanssa ollaan joskus aika kovasti tapeltu ja itse myös sen jälkeen, niin kun ne odotukset rupeaa olemaan ja ne odotukset tulee joka puolta ja niin kuin, ne odotukset on semmosia, että ne, sä törmäät niihin kaikkialla. Että vaikka puhutaan mitään, niin sitten pitäisi löytää ne keinot niin kuin fokusoimaan vielä siihen itsensä siihen peliin. Joo. Ja niin kuin vastata sinne omille aivoille myös niitä asioita siinä hetkessä, kun joku tulee sanomaan, että tehän kävelette taas mestaruuteen. Niin. Haastajana on helpompi aina lähteä kuin haastettavana. Että. Mitä voittaminen vaatii? Aika pitkä litania tuossa tullut niitä. Asioita vähän mistä kohtaa sitä lähtee katsoa, että onko se niin näitä, mistä meillä on näitä taustajutuista, vai puhutaanko pelistä, vai niin, joukkueen rakenteesta, vai sehän nyt sun piru iso asia. Töitä se vaatii. Risto sanoo vasarasta, sitä vaatii vasaraa vähän joka puolella. Se on ainakin semmoinen, mitä se vaatii. Ja se vaatii ensimmäisenä mun mielestä sen, että sitä lähdetään tavoittelemaan. Mm. Joo, se on niin kuin ensimmäinen, että kaikki lähtee sitä tavoittelee ja sitten ruvetaan katsoa, että sovitaan keinot, miten sitä yritetään ja sitten yritetään. Kuitenkin ratkaiseva esimerkiksi sille, kun mä nyt tulin silloin 2007 tänne päävalmentajaksi, niin ratkaiseva kommenttihan oli silloisen pääomistajan kommentti. Kun mä kysyin, että no mitä ja miten, niin se sanoi, että yritetään niin perhanasti ja jos menee pieleen, pokka pitää ulospäin ja mennään nurkan taakse nauraa, että miten me oltiin näin saatanan tyhmiä. Niin se oli niin kuin ratkaiseva kommentti, että silloin se kertoi siitä, että ymmärretään oikeasti se, että sanotaan julkisesti, mitä me mennään yrittämään, minkä mä en muuten ensimmäisessä lehdistötilaisuudessa hölmöyksissä, niin menin myös sanomaan, mutta siis se niin kuin, se vahva tahtotila on kaiken pohja. Sitten ruvetaan mättään sen päälle, että mitä se tarvii. Että rahakin voi laittaa paljon ilman vahvaa tahtotilaa. Jokerit on hyvä esimerkki. KHL:ssä näytti laittamaan 100 miljoonaa tuossa 8 vuoteen. Ja silti ei riitä rahaa tässä parhaita pelaajia. niin, mutta siis, että sekään ei niinku, kyllä se semmoinen ihan oikea tahtotila, että ruvetaan pärjäämään. Sitten niin. Se kapitalisoituu niinku kaiken henkisenä ja aineellisena asiana. Niin, siinähän kyllä niinku jos miettii, niin mä muistan ihan tarkkaan, mikä se tavoite silloin oli, mutta kyllähän se nyt, se oli, meidän tavoite oli ensimmäisenä kautena aika kovaa. Mun mielestä, ettei meillä ollut joku, että mennään 6 joukkoon. Me oltiin 5 siellä, kun me oltiin runkosarjassa, vai mitä me nyt sitten oltiinkaan. Ja, niin kyllä nyt, jos et olisi ihan niin hullu kuin oot, niin tai tavoite, niin tai olit, niin kyllähän se niin kuin sieltä, tavallaan sieltä lähti myös sitten se, niin kuin se uskon rakentaminen, että Jumalan kautta, että meillä on tavoitteet tossa ja sitten me ruvetaan painaa kohti sitä. Ja jotenkin tuntuu, että ajattelee tänä päivänä sitä joukkuetta, niin nyt ehkä meillä molemmilla olisi vähän pokassa pitelemistä, että sillä porukalla. Mutta siis tämä meni näin. Oli se, ne, jotka meidät palkkas, heillä oli tahtotila ja he kertoi, mitä he haluaa. Näinhän se meni. Niin, näinhän se pitäisi sitten mennä. Tuli se selkänoja siihen. Sitten ne sanoi, että no, tuossa on paana, noilla ehdoilla, yritettekö? No yritetään. Siis siihen tuli kaikki. Se on kaiken pohja, että voi lähteä. Eihän se nyt aina niin hienoa ollut eikä hyvältä tuntunut. Mutta siis eikä se, en mä nyt herra paratkoon toivo edes, että siis se on oikeasti niin kovaa hommaa, että siellä niinku ruumis irtoaa sielusta välillä kyllä väkisin. Mutta siis
Se oli siinä se hinta, miten se sille ja se antoi arvoa sille toiminnalle. Niin, siis ei kenestäkään, missä me ollaan, oltiin tässä, missä oli niinku liigajyppi, sitten D-tiimi, A-junnut ja sitten juniorit. Ei kukaan voinut tulla sanoa, että no, joo, mutta ei ole jätkät tosissaan. Ei tullut kyllä sanomaan. Ei, sitä varmaan en niin kuin... Niin, eikä siinä, en mä sano, ja edes jälkeenpäin mieti, että kuinka paljon siihen sielua lyötiin peliin. Eihän siinä mitään järkeä ole. Mutta sieltä lähtee sitä, ne tulee ne muutokset. Niin tulee, ja sitten, ja mä voin sanoa, että oli muuten ihan vitun nättiä. Niin. Samaan aikaisesti, kun sä lyöt sen sielun sinne, niin siitä tulee se arvo myös siihen omaan tekemiseen, ja sä oot tosissaan, ja tuo on tosissaan, ja kyllä. Tuokin on vielä tosissaan, että nämä on kaikki niin hölmöä, että nämä on tosissaan ja yrittää tässä. Niin. Ja eikä sekään, niin kuin, kyllä mä muistan, kun ensimmäisiä oheisiakin mä vetelin silloin, ja mä sanoin, että kun tänne juostaan, niin kun tonne lopetettiin. Niin. Että niin kuin, et sitten se, sitä niin kuin tarkoitan just sillä työllä, että, tai mä muistan, kun eräs pelaaja, kun me katsottiin Riston kanssa, muistan elävästi, nyt tulee mieleen, en olisi varmaan muistanut, mutta pelaaja, kun se aloitettiin tuntumaan jossakin kulmissa, niin eihän se tajunnut edes, että minkä takia sitä tuntumaa tehdään. Se oli suorilla jaloilla suunnilleen ja mailaote oli varmaan tommonen. Ja, niin. Ja sekin kaveri taitaa tänä päivänä valmentaa. Ammatikseen. Niin, jotakin se sitä. Niin, mutta kaikillahan asioillahan me pyrittiin sitten, että ne oli niinku perusteltuja. Mun mielestä se oli niinku hyvä juttu. Että esimerkiksi miten me lähtiin liikkeelle, mehän kysyttiin niinku pelaajistolta, siis näiltä, ketkä oli ollut mukana. Täällä. Että mitä te, sehän oli semmoinen, että mitä te haluatte. Että mitä te haluatte. JP:t, Ossit. Sitten ne kertoi heidän mielestä tämä ja tämä. Kyllä. Säilytetään, nämä on ollut hyvää, tätä ja tätä. Tämä on vähän turhaa. Siis sehän oli se prosessi, että eihän niitä tavoitteitakaan asetettu niin, että no, tämä on meidän tavoite. Niin, tämä on meidän. Niin, me mentiin tonne ja jos jonkinnäköistä sielläkin oli, miten se mitattiin ulos ja niin kuin puhuttiin. Ja sitten sovitaan, mitä tehdään. Ja sitten tehdään, mitä sovitaan. Ei se, kyllä se sitä niin kuin noudatteli. Niin, ja sitten tälleen kun se, että onpas se helppoa. Kyllä, kyllä. Tässä on tullut toistaiseksi paljon esiin sitä, miten Ristolle ja Jyrkillä alkoi se projekti silloin 2007. Mutta minkälaista tilanteesta, Marko, sä tulit sitten päävalmentajaksi 2007? Helposta. No sehän on sitten niin, kuin niin hankala tilanne kuin se voi olla, että menestystä on takana ja noviisi valmentajana ja tietenkin niinhän se oli Jykälläkin, kun tuli, että aina verrataan johonkin, mutta siellä nyt tuli vielä kaksi mestaruutta siellä alla ja sitten kun sitä pidetään, että no tämähän on helppoa, niin kuin sanoit, helppoa. Että tämähän tapahtuu nyt joka vuosi tästä eteenpäin, tai ainakin sinne päin jotakin. Ja kun se on joka vuosi on se uusi juttu aina. Ja totta kai se on se pohjalla se historia ja sellainen. Totta kai sekin, se niin kuin tietenkin kantoi sitä, mutta että kyllä se on joka vuosi sitten. Joukkue vaihtuu aina. Ja vastustajat vaihtuu. Joo, ja nekin yrittää ihan oikeasti. Niin. Ja yrittää vielä kovemmin, kun niin. On tuommoista taustaa. Niin. Se on ihan... Silloin sun päävalmentajan aikana Jytti onnistui näissä kansainvälisissä skaboissa menestymään hyvin. Minkälaisia juttuja ne on sitten verrattuna niin kuin liigamenestykseen? No ehkä siinä tuli tämä, mistä me puhuttiin, että se oli taas silloin uutta. Ja kyllä me uskallettiin sanoa silloin, että hei, me halutaan pärjätä tässä näin. Ihan niin kuin liigassakin. Että se on meille tärkeä juttu. European trofia se olla, että mulla ei missä. Ja se oli uutta taas sillä tapaa. Joo. Ja sitten kun katsotaan näitä ihan oikeasti sama juttu, että kun puhuttiin, että ei täällä ollut silloin Risto ja Jykä aikana niin kuin kovimmat pelaajapudetit voittaakseen mestaruutta, niin miettikääs, mitä se on tullut CHL:ssä.
kun joukkueita, jos täällä puhutaan, että alle 3 miljoonaa pelaajapudetilla vetää, niin siellä se on yli 10 miljoonaa on sitten. No tripla. Joo. Että miten vaikeaa se on sitten, että kun nekin ihan oikeasti yrittää. Ruotsalaiset, sveitsiläiset, saksalaiset. Sama juttu. Ja sitten tämmöinen, kyllä mä niin kuin koen sitä, että se oli semmoinen uutuus ja halu sielläkin pärjätä. Pelillisistäkin asioista voitaisiin vähän puhua. Onko semmoista olemassa kuin traktorikiekko vai onko se vaan joku sana, jolla jotkut on antanut merkitystä? Sanahelinää. Joo. Meillä oli ainakin silloin, kun aloitettiin, niin meillä oli ihan selvä se, että mitä peliä lähdetään pelaamaan. Ja sitten kyllä pelattiin sitä peliä. Siinä oli ihan selvät, joka oli silloin ihan väärin kuulema. Siis alussa se oli jees, kaikki sanoi, onpa hyvää. Sitten kun voitettiin 3. kerran runkosarja, niin se oli aivan väärin. Näin se menee. Sekin menee silleen. Niin. Se on niin kuin ne samat ihmiset, jotka on 2 vuotta sanonut, että vitsi, tuolla on kyllä upeeta ja kaikki on niin kuin vallan fantsua, niin sitten yhtäkkiä se ei enää olekaan. Niin. Mitkä siinä pelitavassa oli ne oleellisimmat piirteet? Pelaajien sitoutuminen siihen, mitä me niin kuin harjoiteltiin päivittäin ja sitten miten sitä niin kuin toteutettiin. Se sitoutuminenhan näkyy niin kuin sitten, että siitä tuli, niin kuin, miten mä puhun, tavallaan ne toimintatavat rupesi olemaan niin vahvoja, että niistä tuli arvoja. Mm. Että se oli niin kuin, ei kukaan halunnut enää vetää huonosti treeneissä tai ei kukaan halunnut olla ullakolla. Ja pelaajien kanssa kun juttelee tänä päivänä, niin muistaa sen vielä, että viime talvena yksi sanoi viimeksi mulle, että homma oli niin, että jos reeneistä selvisi, niin liigapeleissä ei ollut mitään ongelmaa. Ja EHT-turnaukset oli ihan kevyttä. Se on hauska. MM-kisat oli ainoa, missä mitattiin samalle tasolle. Niin kuin se oli, moni pelaaja sanoi just näin, että se miten kovaa tuo harjoittelu ja miten niin kuin laadukasta se pelaaminen siellä oli, niin se oli paljon parempaa kuin se oli siinä pelissä pääsääntöisesti. Niin. Joo. Eli se ei onnistu, jos pelaaja, se targetti ei ole niin kuin yhdessä sovittu. Mm. Jos se arvotus ei ole tullut yhdessä, ei kukaan valmentaja voi niin kuin vaatia sellaista, mihin sä et niin kuin halua mennä. Vaan siinä oli semmoinen niin kuin näyttämötaiteessa hiljainen sopimus. Nämä on nämä meidän roolit ja hommat ja sitten se tehdään niin hyvin kuin, ja sitten annetaan se, että jos tämä ei ole tarpeeksi hyvä, niin sanokaa. Semmoinen, mikä tässä tulee, niin kuin, mulle jäi, tuli nyt mieleen nostaa, jos semmoinen, että joukkueet oli roolitettu pirun hyvin. Jokainen koki tärkeäksi itse. Niin, kyllä. Se on ja sitten, mutta sitä myöskin koitettiin pönkittää, että sitten vaikka sä et pelannutkaan, niin sä oot tärkeä. Niin. Että, mutta niin kuin, mutta eihän sekin ole, että jos et sä koe ittees tärkeä, se että mistä se ihmisen kokemus siitä tärkeydestä tulee, niin senhän pitäisi tulla ensisijaisesti sisältä, eikä pelkästään niin kuin ulkoa. Mutta silloin kun se kone jyskyttää, niin kuin, että kaikki tietää, mitä yritetään ja muuta, niin mulla on se yksi vuosi jäänyt mieleen. Oliko meillä 4 peliä peräkkäin kotipeliä sellaista, me tuotiin kaveri ensimmäiseen liigapeliin. Ja aina ne painoi maali. Aina teki maali. Niin joo. Ja se, kun se joukkue toimii, niin siihen tuleva pelaaja, niin se automaatti, ei tarvinnut, kaikki ties, siinä oli se vahvuus, kaikki ties, mitä odotetaan. Ja sitten se niin kuin vapautti sitä tekemistä. Ja pelaajat pelasivat, mä sanon sen, että pelaajat pelasivat niin kuin toinen, ennen millekään, siis toinen toisilleen, siinä päästiin niin kuin lähimmäksi, missä mä oon päässyt sitä niin kuin koko joukkueen osalla, että missä pelaajat pelaa toinen toisilleen. Sekin on semmoinen klisee, mutta mä oon yrittänyt sitä ihan tosi kovasti tässä 20 vuotta, enkä mä oon saanut, ja mulla on ollut ihan hyviäkin joukkueita. Hyviäkin pelaajia, mutta se ei ole helppo. Hei.
Ja sitten kun ei me valmentajana ei kukaan pysty hallitsemaan toista ihmistä niin kuin loppuun asti. Sä voit antaa sille jotakin ja ottaa siltä jotakin, ja jos ei se tule sieltä syvältä ytimestä, niin se ei mene sinne pisteeseen niin kuin ikinä. Mutta se on kyllä niin kuin se on hauska se harjoittelu ja pelaaminen, niin kuin mitä se oli. Ja sitten tietysti se, että menestyttiin, niin sehän tuo sen uskon myös, että näin kun me tehdään, niin me menestytään myös jatkossa. Meillä on nämä meidän toimintatavat, jotka tuli arvoiksi, niin kuin sanoin tuossa aikaisemmin. Sehän se 10 vuoden, niin kuin vajaan 10 vuoden menestysputki, niin sehän oli sitä arjen tekemistä. Siis tulos oli seuraus. Näin se menee. Se oli arjen tekemistä, tulos oli seuraus. Se henkikin pysyi, niin kuin, sehän ei sitten ihan jossakin vaiheessa se henkikin sitten rupesi niin kuin taittumaan. Ja sekin johtuu ihmisistä. Mä voin omalta kohdalta sanoa, että en jaksanut. En jaksanut, koki niin kuin vaateet itselle ja itse ja oletetut vaateet koki niin kovaksi, että niin kuin mureeni. Ei jaksanut sitä. Ei, se on niin kovaa hommaa. Niin kuin, ja sitten niin kuin, se tuntuu niin kuin, varmaan joistakin muusta ihmisestä naurettavalta, mutta jos ne odotukset on niin kuin koko ajan sitä, että sä löyt kaiken peliin ja sitten tuloksetkin on vielä hyviä, mutta kun mikään ei enää riitä, niin se myös niin kuin tekee semmoisen olon siihen itselle, että vittu, ei tässä oikeasti riitä mitään. Ehkä tuosta, mistä ihan alussakin puhutte, että saattaa olla oikeasti, että joku tietty sijoitus oli ihan tappi sillä joukkueella. Niin oikeasti se joukkue saattoi kokea, että ihan hyvä kausi, onnistuttiin. Mutta sitten se ympäristö ei. Kato, kun ei se ollut sitä, mitä... Niin ja itse. Niin. No totta kai itsekin. Niin. Kyllä. Joo. Siis se, että mä mietin jälkeenpäin, että miten pettyneitä on ollut asioihin, mihin ei tarvitsisi olla pettyneitä, niin... On niin kuin, se on oikeasti, niin se on. Mutta se on myös sitä, kun annetaan itsestään, niin silloin sä niin kuin haluat, että ne kaikki asiat toimii. Et siitä tulee, se on vähän niin kuin, toisessa hetkessä se käänteinen voima voi olla ihan älyttömän vahva, ja toisessa hetkessä se voi myös vähän repäästä. Että se on niin kuin, se on hauska. Mutta se on hauska, se on niin kuin tässä, että miten todetaan, että ei ole ihan helppoa. Niin se on niin kovaa hommaa, että tässä Risto on tehnyt niin jumalattoman pitkän päivätyön jo tälleenkin parissa. Veltsu on pelannut ja niin kuin, kyllä se niin kuin arvostus itsellä tälleen nuorena poikana vielä, niin koko ajan vaan kasvaa niitä, ketkä on tehnyt pitkään. Niin kuin ihan sama, missä tekee, miten niin kuin tavallaan, millä sijoituksilla vetelee. Kun itse kun katsoo sitä, niin ymmärtää, että minkälainen ryhmä siellä on ja silti pystyy raapiin voittoja, niin se on niin kuin joka kerta itsellä lähtee hattu päästä. Niin, ja onhan se aika hienoa näin jälkeenpäin esimerkiksi tässä tämmöisellä porukalla nyt tässä debatoidaan, niin tämä on aika hienoa, että ollaan nyt tämmöisessäkin hetkessä. Näin se on. Otetaan lopuksi vielä tämmöinen. Jyppi on nyt täyttämässä 100 vuotta. Jyppi pelaa 100-vuotisjuhlakauttaan. Millä silmin katselette Jyppiä tänä päivänä? No, itse olen saanut kulkea sieltä ihan juniorista niin kuin eteenpäin pelaajapolu liigajoukkueen kapteeniksi, liigajoukkueen valmentajaksi. Niin kyllä iso respekti. Iso. Niin, se on sulle ollut kyllä iso osa elämää. Ja kyllä, niin kuin 40 vuotta varmaan niin kuin kaikki. Niin, se on niin kuin aika, se on melkein, mitä sä oot, 42? Niin kyllä se on iso osa elämää. Sä oot täällä Hippoksellakin varmaan styroksilaatikosta myynyt jäätelöä joskus junnuna. Ja... Ne on Pirto Purkilla tekojäällä, katsottiin. Ykkösdivisiona pelejä silloin ja siitä. No on se aikamoinen polku, jos sanot, että 40 vuotta olet siinä ollut mukana
eri rooleissa, niin sehän tuosta 100 vuodestakin on aika iso siivi. No niin. Joo. Mites Jykä ja Risto, millä silmin te katselette 100 vuotta täyttävää Jyppiä? No, siis Jyppihän on kuitenkin, vaikka mä oon niin kuin lähtöjä niin kuin Lohen jätkiä ja ylpeä siitä. Mutta Jyppi oli kuitenkin se, mä muistan ensimmäisen kiekkopelini vieläkin. Vuosi on ollut ehkä 68 tuolla Nisulan Montussa. Jyppi pelasi Hermestä vastaan. Ja sehän oli niinku just, mä oon sen ikäinen, että mä oon niinku juuri otollinen siihen jääkiekon nousuun Suomessa. Mä oon elänyt sen hetken, kun MM-kisat, missikisat, euroviisut ja syksyn sävel oli vuoden tärkeimmät tapahtumat. Ja mä sitten aika pitkään seurasi tuosta sivusta, mitä täällä tapahtui. Siis ihan vierestä, mutta ei sisältä. Ja sitten kun pääsi silloin 90 niin kuin sisältä näkeen ja sitten näki juuri tämän, kun tästä jääkiekosta tuli ammatti. Silloin kun mä tulin eka kerran mukaan, niin jääkiekko ei ollut vielä ammattilaisia. Meillä oli ulosottomiehiä ja postinjakajia joukkueessa ja automyyjiä, jotka ei myynyt autoja. Se oli pukupäällä treeneihin ja kravatti, laulakko ja kamat niin päälle. Siinä oli ammattilaisia. Sitten tuli Jursi Suomeen ja pilasta hauskan seuraleiki. Ja Tepsi rupesi treenaamaan 2 kertaa päivässä. Ei ollut valmentajilla niin paljon työpaikkoja. Oli yksi valmentaja, joka teki niin kuin päätoimisti liigassa. Ja sitten se kehitys, mihin sitten vauhditti 95 maailmanmestaruus ja vielä, niin jos katsotaan pitkää janaa, siitä kun Jyppi nousi silloin, kun Erkka tuli tänne ja pilasi hauskan seuraleikin Jyväskylässä jääkiekko-nimisen seuraleikin, niin onhan tämä niinku, kuitenkin niinku menestystarina. Tämähän on menestystarina. Kato tätä miten päin vaan. Ja mä en tarkoita pelkästään niinku, tätä sarjataulukkomenestystä, vaan että miten tämä on saatu. Jossakin vaiheessa tuli yhtiöitettiin se seura ja niin kuin joka paikalla muuallakin, ja tämä on pysynyt niin kuin tämmöisenä, niin kyllähän tämä on niin kuin kyllähän tässä on enemmän tullut niin kuin oikeita ratkaisuja ihmisillä, jotka on tätä seuraa johtanut, kuin vääriä ratkaisuja. Niin, jos sä katot tuota samaikäisiä seuraa, jotka on pelannut varmaan saman verran liigassa ollut, niin siellä on semmoista menestystä kuin ei, täällä. Ei, tämä on niin kuin paras niistä, jotka sai 80-luvun alussa jäähallin. Tämä on niin kuin paras seura ollut. Kouvolat ja niin, Kouvolat, Joensuut. Lappeenranta ei ole vieläkään oikein tullut sieltä. Niin. Kuopio. Niin. No, tulee vähän mieleen se, mitä tuossa joillekin yrittäjille välillä sanoo, kun ne miettii näitä asioita ja pitäisi rahaa tienata sun muuta. Ja sitten jos siellä onkin yhtäkkiä paljon työntekijöitä muun muassa, niin sehän on jo saavutus sekin. Kyllä, kyllä. Että pystyy antamaan leivä useille ihmisille, mitä myös tämä organisaatio ja osakeyhtiö tekee. Kyllä, kymmenille. Niin. Ja sitten taas vielä isommille määrille, kun ruvetaan katsomaan vähän eri vinkkelistä. Kyllä. Niin, ne välilliset vaikutukset on ihan valtavat tähän maakuntaan. Kyllä. Että jääkiekko on kuitenkin Suomessa niin kuin ammatinvalintakysymys, ja niin ei monesta lajista voi sanoa. Ja Jyppi on ollut ihan kirkkaita tähtiä sillä taivaalla, jotka on sitä edustanut. Vaikka varmasti täällä on tehty ihan kaikki virheet, omat virheet ja osa kavereittenkin virheistä. Ja monen kertaa. Mutta se, että se säilyy, niin se on niinku se voima. Ja
vielä palaan omasta mielestäni tärkeimpään. Pide sitä seurasta pitää huolta. Niistä ihmisistä, jotka siellä on. Koska ei seuraa voi omistaa, kun seuraahan ne ihmiset. Ei sitä voi omistaa joku niin kuin yksittäinen ihminen. Ja tämä on, niin kuin, Suomessa ei toimi niin. Seuraa on ne ihmiset, kaikki ihmiset erilaisissa tehtävissä. Ja kiitosta kannattaa jakaa, niin pysyy seura vielä seuraavatkin 100 vuotta pystyssä. Lyönkö siihen piste? Hyvä. Kiitos hienoista pohdinnoista. Kiitos. Takso Mykke. Otetaan nyt ennen kuin me lähdetään. Me otetaan selfie. Okei. Mikä se on?